Olen siirtynyt sähköiseen vaalisovellukseen Lastentarhaopettajaliiton verkkosivujen kautta. Voin tunnistautua kahdella tavalla, joko omilla verkkopankkitunnuksillani tai voin tunnistautua annetuilla OAIn jäsensivujen nettitunnuksilla. Käytän esimerkkinä omia OAIn jäsensivujen nettitunnuksiani. Saan eteeni oman vaalipiirini ehdokkaat ehdokaslistoittain. Voin hakea ehdokasta painamalla vaaliliiton nimestä, jolloin kyseisen vaaliliiton ehdokkaat avautuvat valintaani. Voin myös käyttää hakutoimintoa. Hakumahdollisuuksia ovat ehdokasnumero tai ehdokkaan nimi. Voin valita ehdokkaan hakutulosten joukosta. Valitsen ehdokkaan. Tässä vaiheessa voin vielä peruuttaa ja palata ehdokkaan hakuun. Kun olen päättänyt, ketä äänestän, valitsen ehdokkaan ja äänestän ehdokasta. Tässä vaiheessa voin vielä peruuttaa ja palata ehdokkaan hakuun. Äänestän ehdokasta. Järjestelmä kuittaa, että äänesi on nyt kirjattu seuraavalle ehdokkaalle. Tässä vaiheessa ääni on kirjattu järjestelmään, enkä voi enää peruuttaa valintaani. Kirjaudun ulos, jolloin saan kuittauksen, että yhteys äänestysjärjestelmään on suljettu turvallisesti. Jos olet Lastentarhaopettajaliiton jäsen, muistathan äänestää myös Lastentarhaopettajaliiton valtuustovaaleissa. Äänestämään pääset Lastentarhaopettajaliiton verkkosivuilta. Tämän jälkeen voin joko siirtyä vaalien järjestäjän sivuille tai voin sulkea selaimen.